Sataaks tuolla vettä? Kauhea ropina kuuluu. Alkaaks kohta tule kaatamalla vettä? Tässä ei sada vielä. Nyt alkaa sataa. Tuolla on peltikatto tuolla ja nyt alkaa tippua tännekin vettä ja nyt mä lähden sisälle. Kastuu liikaa. Siinä sataa tuossa vähän matkan päässä. Ja tässä ei sada. Oot sä tosissa? No, tossa menee pilven reuna tossa ylhäällä. Näet sä nyt se loppu. Se meni, se oli joku pikku kuuro. Se meni meistä ohi. Kiitos, kun sääkin suosii viherrahon matkailua, että... Mistä kohtaa se meni? Tuossa on toi tiilirakennus, siinä on peltikatto ja se peltikatto piti ton sateenropinan, mikä kuuluu älyttömän lujaa ja se meni jonnekin suuntaan. Minne päin nää liikkuu nää pilvet? Ei kai siinä. Tuolla satoi ihan älyttömästi. Siinä näkyi pisaroita, kun mä kattelin tarkemmin. Ei sada enää, se meni johku suuntaan. En tiedä mihinkä suuntaan, mutta ei tähän tippunut juurikaan montaa pisaraa. Kyllä tähän muutama pisara tuli, mutta matka jatkuu. Nyt vähän jäähytellään. Mersu. Hyyryää. Mersu keittää.